Hallituksen perhevapaauudistus lisää tasa-arvoa ja joustavuutta. Sen myötä kummallekin vanhemmalla on mahdollisuus jäädä lapsen kanssa kotiin yhtä pitkäksi ajaksi, eli noin 7 kuukaudeksi. Tästä voi joustavasti siirtää noin 3 kuukautta toiselle vanhemmalle, ja synnyttävälle vanhemmalle on lisäksi noin 1 kuukauden mittainen vapaa ennen lapsen syntymää. Uudistus helpottaa vanhemmuuden jakamista arjessa, sillä se vähentää riskiä siitä, että vanhemmuuden taakka kaatuisi vain toiselle vanhemmalle. Merkittävä parannus on myös se, että uudistus huomioi kaikki perhemuodot yhdenvertaisesti. Uudistus on ennen kaikkea investointi lasten tulevaisuuteen. Haluamme, että molemmilla vanhemmilla on mahdollisuus olla läsnä ja luoda suhde lapseen elämän alusta alkaen. Pienen lapsen isänä tiedän itsekin, miten tärkeää tämä on.